Iltaa kaikille. Katsotaan, mitä leffoja mä kirjastosta lainasin. Mitäs mä lainasin? Tääs kattoo. Noni. Tässä järjestyksessä. Eli. Lainasin tällaisen, kun Nicolas Cage tähdittämä Joe, tämmösen, en tiedä, en ole nähnyt tällaista. Voi olla ihan huikea leffa. Nicolas Cage tähdittää tässä elokuvassa ja tää voi olla huikea. Sitten mä lainasin tämmösen kuin Battle Royale. Paljon parempi kuin nälkäpeli Battle Royale, tämmösen K18 japrilaisen. Tämä on alkuperäinen nälkäpeli. 48 tuntia, 3 päivää, vain yksi voittaa. Tämmöisen japanilaisen nälkäpelin pitkästä aikaa mä tämän halusin katsoa uudestaan, tämän Battle Royalein, japanilaisen Battle Royalein. Tää on aika huikea, mä joskus sen kattelut. Sitten mä otin vielä kans K18, mä en tiedä tästä mitään, niin Stephen Kingin elokuvan. Stephen King. Ei sano mulle mitään, että mikä tää Stephen King elokuva Golden Years, en tiedä mikä Golden tää on sitten. Niin katsotaan minkälainen se sitten on. Sitten vielä sokerina pohjalla mä otin tämmösen kuin Hero. Vielä tällaisen, voi olla huikea elokuva. Tämmösen lainasin kans. Ja sitten vielä tämmösen kuin Lighting of My Life. Tämmösen näin. Siinä on ne elokuvat, mitä mä lainasin ja se on täällä, ja sitä lukee, että käsittele varovasti, korvaushinta 40. Pitää käsitellä varovasti, ettei tarvi 40 maksaa siitä, että olet rikkonut kirjaston omaisuutta. Pitää käsitellä varovasti, kun osa ei käsittele varovasti, kun ne ei pidä noita elokuvia kuin kukkaa kämmenellä. Jos ne on omia, niin ne on paljon niitä käsitellä varovasti, mutta toisten omaa tai yhteistä, niin ei käsitellä varovasti, vaan sitä käsitellään ihan miten sattuu. Niin onneksi ne laittaa tänne. Käsittele varovasti, 40 joutuu maksaa, jos ei osaa käsitellä, niin sitten maksaa 40. Ja ei voi mitään sitten, jos omalla hölmöydellään joutuu 40 maksaan kirjastolle, jos ei osaa käsitellä kuin kukkaa kämmenellä noita elokuvia. Mä just katsoin, että koska nämä pitää palauttaa. Nämä pitää palauttaa 8.8. Ei tässä ole mitään kiirettä. 8.8. pitää palauttaa, niin ei ole mitään kiirettä katsoa nämä, mutta tänään ajattelin katsoa jonkun näistä ehkä. Katonko kaksi vai katonko yhden, niin se jää nähtäväksi, mutta ainakin mä meinaan katsoa tän illalla tän Nicolas Cagen tähdittämän tän. Tää mua kiinnostaa, niin pitää katsoa, onko tää sitten hyvä. Onko tää sitten hyvä, niin se pitää katsoa ainakin. Ja tää sit mua kiinnosti tää. Ja sitten tää Stephen Kingin elokuva, en tiedä. Niin nämä. Niin tässä on 1, 2, 3. Vitsi, kun mennäs lähtee lapasesta. 1, 2, 3, 4. 5 elokuvaa. 5 elokuvaa mä lainasin. Niin kiinnostaa kattoo. Sitten ja palautetaan takaisin kirjasta. Ja sit mulla oli täällä. Täällä oli Daredevilin toi Sateenvarjo. Mulla oli sateenvarjokin mukana, mutta ei satanut tänään ollenkaan. Ei tullut vettä. Tuleeko sitten kello 18 reikä leipää, alkaa kone sateet ja loppuu kello 2 ja loppuu kello 00 reikä leipä perjantaina. Tai aamuyöstä 00 sitten. Joo, sitten tähän sokerina pohjalla niin lähdemme testaamaan tällaisen ihme juoman. Mä en ole tällaista nähnyt aikaisemmin. Avaan tämän valmiiksi. Niin lähden testaamaan tämmösen juoman. Mä en ole tällaista aikaisemmin nähnytkään sokerina pohjalla tämmönen. Tää on onneksi sokeriton juoma. Mä en juo limppareita, mutta kun tää näytti niin omituiselta, niin mä halusin lähteä testaamaan tämmösen.
tää on. El Maximum Tasty Electric Pepsi Zero No Sugar. Pepsi Electric. Pepsin Electrics. Tää on vihreetä sinistä Pepsiä. Ajatakaa, sinistä Pepsiä. Ei ole mustaa Pepsiä, kun Pepsi ja Coca-Cola on mustaa, mutta onkin sininen. Tää on sinistä. Mitähän tää on? Onks tää mustikka vai mikä tää on? Ihan sininen. Jännä tuoksu. Nyt on jännä maku. Mikähän tässä makuna on? Sitruunan makuinen virvoitusjuoma. Sisältää makeutusainetta, sisältää fyniliinani lähteen, nautitaan jääkylmänä. Aika jännän makune. Tää on sitruunan makuinen virvoitusjuoma. On kyllä jännän. Tää on kyllä... Mihin tää voisi verrata tän juoman? Ei tää mikään herkku on, mutta kyllä mä annan tälle 3 tähteä, annan tästä tälle 3/5, eli 3 tähteä saa tämä. Tosi omituisen makune. Pepsi Maximum Tasty Electric. Vihreä sininen Pepsi. Sininen Pepsi, juoma on sininen. Oletko jo maistanut tällaista Pepsi Maxim Electrics. Maista ihmeessä ja kokeile sinistä Pepsiä. On oikein ihme maku tää. Mä annan tälle 3/5. Ei oo mun juotavia näin. Mä en Pepsiä juo. Mä oon viimeks kun Pepsiä maistanut. Pepsi Maxia olen viimeks maistanut ja se oli sitä. Pepsi Max. Se oli se Vinttu Lime, joka maistui hammastahanalle, niin sitä olen viimeks juonut. Joka maistui ihan Pepsodentti hammastahanalle. Missä oli Vinttu Lime, joka oli niin hammastahana. Se oli niin Pepsodentti hammastahana kuin olla ja osaa se maku. Se on ihan karsee. Niin sen jälkeen on nyt tullut maistettua tätä. En oo sen jälkeen mitään näitä pepsejä maistellut. En tavallista, enkä mitään maksejakaan. En ole maistanut, paitsi nyt tämän. Kyllä tämän nyt juo tästä, mutta ne jääkin sitten tähän. Nää juomat. Kyllä toi Novelle tai Vissy tai sitten Värska, niin voittaa nämä juomat mennen tullen. Ihan mennen tullen. Näin se menee. 3/5. Ei ole hyvä. Ei mene ainakaan meikäläisellä jatkoon tää juoma. Ihan tämmöstä turhaa pelleilyä nää tämmöset ihme väritysjuomat. Niin ihan turhaa pelleilyä. Näin se menee. Mutta jonkun makuun tää voi olla ihan hyvä, mutta ei oo meikäläisen makuun. Maista ihmeessä ja koe, minkä makuinen on. Pepsi Maxi. Electrics. Näin. Joo, tämmöstä iltaa tähän ja katsellaan sitten illalla, tai tässä ei nyt vielä, mutta sitten vähän myöhemmin rupeen elokuvaa kattoon. Pitää laittaa noi elokuvakuulokkeet lataukseen, niin täytyy laittaa ne lataukseen, niin on ainakin sitten, niin se on nyt 70% akkua, mutta kun ne laittaa kohta lataukseen, niin ne riittää taas hyvin katseluun. Ja sitten se ääni sanoo siellä, että ne on päällä ja akku on 100%. Kyllä se 70%kin akkua vähän riittää vielä. Mutta sitten se voi siitä luikahtaa, kun se on nyt 70% ollut se akku, niin se voi luikahtaa siitä, kun lähtee leffaa kattoon, niin 30%:ksi se akku. Niin täytyy laittaa latauksen 10 minuutilla, mä saan siihen vielä 90 minuuttia lisäaikaa kuulokkeisiin latausaikaa, mutta
mä laitan ne kuitenkin nyt lataukseen, niin ne kerkiää nyt latautuun illaksi, kun mä lähden kattoon elokuvaa, niin ne riittää sopivasti meikäläisen elokuvan tarpeisiin. Noin Sonin kuulokkeet, mä oon ollut niihin tyytyväinen, vaikka ne ei ole mitään parhaat mahdolliset. Ne ei ole mitkään ne ei ole mitkään kalliit kuulokkeet. Tuolta on joku 30 kuulokkeet, niin ollut niihin ihan tyytyväinen. Sain sanoa vähän isommat noi korvakupit, mutta muuten ne menee ihan jees. Ne kuulokkeet menee muuten ihan jees sitten. Ne kuulokkeet on, meinaan, ne on tässä. Ne on tämmöset Sonin kuulokkeet. Sonin pikkuset langattomat kuulokkeet, niin heitetään sille nyt lataukseen ja niillä sitten pärjäillään, kun ne tumpataan nyt lataukseen, niin niillä sitten pärjäillään, kun ne laitetaan lataukseen vain. Pärjäillään sitten, kun ne laitetaan nyt tästä lataukseen, niin sitten, no hitsi, kun saan tämän latauksen tästä, niin sitten pärjään näillä. Se on ihan hyvä OK toi. No nyt ne on lataukseen, niin mä katon tosta, kun mä istahdan tähän pelistä tuoliin, vaihdan lasit, niin mä katon tosta nyt saman tien tuolta. Mä etin, menen tonne nopeasti tästä tonne. Tokmarin sivuille. Tonne noin, sit mä otan tänne. Oh, täällä olisi ollut 99. Mä laitan tonne langattomat kuulokkeet. On täällä muitakin langattomat kuulokkeet. Täällä on aika hyviäkin. Täällä olisi Denverin kuulokkeet, mä en niitä hae. Mä en hae niitä nyt. En hae en hae niitäkään. En hae JBL:n kuulokkeita. Ei ole noin 69. Ne ei ollut 69 euroa. Hetkinen. Ne ei ole Sonin kuulokkeet, 69 euroa maksavat langattomat kuulokkeet. Mä en tiedä, löytyykö täältä. Löytyykö Tokmanilta enää? Tossa olisi Aurelo 3990 vastamelukuulokkeet. Mä en ole sellaisia hakemassa. En JBL. Mä otan nyt noin Sonit kuulokkeet nyt tohon. Sonit mä otan tohon. Mut mä yritän etsiä. Eikö Sonin kuulokkeita enää tota. Eikö niitä sitten enää saa tota. Mä yritän katsoa, eikö niitä saa sitten enää. Eikö niitä saa enää sitten. No. Tokmaani. Hetkinen, okei, katsotaas nyt sitten. Onks ne nytten noi? On, ne on noi. Kyllä, nytkö mä taisin löytää. Niitä saa ainakin Elisalta saa. Sony, VH, jos ne on noi. Sony, VH, kaksois VH, viiva CH,
5-10 PT-kuulokkeet. Akun kesto 35 tuntia, 10 minuutilla pikalataus 90 minuuttia toistoon. Kompakti, näin. Ne maksaa 39,90, jos ne on just ne kuulokkeet, mitkä mä hain. Kyllä ne on ne. Joo, on ne. 37 ja noi kuulokkeet niin kun 37,95 eli 38 euroa nämä kuulokkeet Sonilta. Tai Sonin kuulokkeet Tokmaani, tämmöiset pienet, tässä on pienet kupit. Mulla on mustat, itellä on mustat kuulokkeet, Sonin mustat. Ihan jees, äänentoisto on ihan ok. Mitä tässä sanotaan, että arvostelussa on annettu 1, 2, 3, 4, 5 tähteä, yksi arvostelu. Sonin Victor Heikki, Celsius Heikki. Eli VHCH50. Bluetooth-kuulokkeet oot kuulokkeilla. Nauti langattomasta äänentoista vaikka useamman päivän yhden latauksella. Akun kestääpä 35 tuntia. Jos lataus tarve yllättää kesken kuuntelun, saat 10 minuutin latauksen 90 minuuttia toistoaikaa. Kuulokkeissa on mikrofoni, handsfree puheluita ja äänipuhelimen älypuhelimen äänen ohjausta varten sekä painikkeet äänen voimakkuuden säätöpainikkeen kappaleen valintaan. Kuulokkeiden 30 elementti tuottaa täyteläisen äänen ja hyvän dynamiikan. Taittuva ja kevyt rakenteiden ansiosta kuulokkeet on helppo ottaa mukaan minne vaan. Näin se menee. Ne on ihan jees Sonin kuulokkeet, mutta en oo tarvinnut. Mitäs noi sitten, mitkäs nää sitten on? Oho! Ahaa, tässä on kevyet kokoon, tai sanotaan JBL:n Tune 50 PT-sankakuulokkeet tarjottavat jykevän JBL-soundin useita langattomia tekniikan monipuolisen kuulokkeet voivat olla yhteydessä useampaan laitteeseen samanaikaisesti. Näin esimerkiksi puhelimeen vastaaminen käy helposti vaikka kesken tietokoneella työskentelyn tai pelaamisen. Puhelun tulleessa JBL Tune vaihtaa yhteyden automaattisesti puhelimeesi yhteys Siri tai Google äänen ohjauksen syntyy yhdellä kuulokkeiden monitoimintonäppäimen painalluksella ilman puhelimen kosketusta. Kuulokeelementti halkaisija 32 milliä. Tästä ei puhuta sitä yhtä jaksoista toiminta-aikaa riittää parhaimmillaan jopa 40 tuntia ja näissä on 40 tuntia, se on ihan hyvä. Ja 5 minuutin pikalatauksella saat 2 tuntia lisäaikaa täyteen ladattuna vain. Täyteen lataamiseen vie vain 2 tuntia. Ei ole paha. Eli 2 tuntia lisäaikaa. Jos lataat 5 minuuttia, niin saat 2 tunnin lisäaikaa. Ja sitten ja 2 tunnilla saat ladattua ne täyteen. Niin ei ole paha. 39 ei olisi paha hintaiset noi niin kuin JBL:n pikkukuulokkeet maksais, ei ole pahahintaiset. 39,90 Bluetoothit. Niitä kuulokkeita ei ole arvosteltu. Sonin kuulokkeet on yksi arvostelu, ja se on antanut 5 tähteä, yksi arvostelija on antanut 5 tähteä. Mut joo, ei tässä nyt mitään sen ihmeempää, niin mä oon ihan tyytyväinen noihin Sonin langattomiin kuulokkeisiin, kun mulla on ollut mä en testannut näitä kauheesti.
Miten mä saan niitä, että saa kuti, kun mä en saa niitä tätä pois, kun nää yhdet kuulokkeet on tuolla tiellä niin saatanasti, sori nyt käyttö. Mulla olisi sitten tota, näistä on kulunut nämä nahkat aika lailla, niin voisi tämmöset langattomat kuulokkeet, niin en ole hirveästi testannut näitten kuntoa, näitten langattomien kuulokkeiden, näinku tätä, mikä tää on tätä kuulokeominaisuutta. En tiedä sitten, minkälainen äänentoisto näistä tulee, näistä langattomista kuulokkeista tulee, mutta kyllä mä voisin sanoa, että ottaisin, jos olisi, kyllä mä ottaisin tollaiset tietynlaiset kuulokkeet, niin kuin, jos löytyis jostakin kuulokkeet, niin mä hommaisin langattomat kuulokkeet, noi Audioteknikin langattomat Bluetooth-kuulokkeet. Löytyisiköhän? Kato taas. Ei tosta. Noin. Nyt mä liitän sen tohon. Audioteknikan ATH50, onks ne langattomat? Mitähän näistä sitten sanot? Ei, Mitäs tästä sanot? Aha. Nytkö se? Oho, Audioteknikka AHT M20XPT langattomat kuulokkeet. Ne on sitten audio kuulokkeet Bluetooth versio jopa 6 tunnin akun, jopa 6 tunnin akun kesto. Ai jumalautsi. 6 tuntia. Se on sitten lasketaan. otetaan 48 tuntia on 2 päivää. Sitten kun laitetaan tota, sitten 48 tehdään niin, että 60 miinustetaan 48 tuntia, niin jää 12, eli niin kun, se on niin kun 2 päivää ja 12 minuuttia päälle, melkein se on niin kun melkein, ei ihan 3 päivää, kun 3 päivää olisi sitten 72 tuntia, 24 plus 24 on 48, siihen kun laittaa 24, niin onko se 72? Joo, 72 tuntia on 3 päivää, on 72 tuntia, niin se ei ihan, 72, se miinustetaan 60, ei kun tosta pitää ottaa 60 nyt pois, miinustetaan tosta, 72 tunnista miinustetaan 60 pois, niin jää se 12, näin se menee. 12 minuuttia lisää, niin tuli se 3 päivän akun kesto. Mutta näissä on niinku toi jopa 6 tunnin akun kesto, melkein kolmen päivän akun kesto. Ihan huoletta voi käyttää ja katsoa elokuvia, kun kattelisi elokuvia muuta kaikkea, niin oi että kun olisi. Mutta maksaa satasen, mutta mä en ihan nyt laita satasia, niin mulle riittää ihan noin Sonin. Mä jossakin vaiheessa hommaan semmoset Bluetooth-kuulokkeet, että oksa pois, kun mulla tuossa telkkarissa, 55-tuumaisessa telkkarissa on toi Bluetooth-mahdollisuus, niin mä otan semmoset kuulokkeet, että varmasti soundi on Dolby Atmos, soundi on huikea, kun mä elokuvia katson. Noillakin pärjää, noilla
kuulokkeilla, mitkä mulla nyt on, niin mä pärjään niillä ihan hyvin. Mutta taas, jos mä haluan musiikkia kuunnella, niin niistä ei sitä passopotkua ei hirveästi toista soneista lähde. Sonin kuulokkeista ei passopotkua niin kauheasti lähde, jos musiikkia kuuntelee. Niin kyllä niillä voi kuunnella jotain musiikkia ja puheeseen on ihan hyvät. Mutta mä haluaisin kunnon elokuvakuulokkeet. Semmoiset elokuvakuulokkeet, että oksa pois ja kannetaan Bluetoothilla tohon noin. Niin olisi kyllä huikeeta, kun mä tykkään katsella Bluetooth-kuulokkeilla telkkarista elokuvia. Et sen takia, että jos mä illalla katson 9 jälkeen tai myöhemminkin, että mä en häiritse muita, kun ei täällä voi katsoa näistä soundilaitteista. Ei täällä voi 10 jälkeen, 11 jälkeen katsoa näillä soundilaitteilla elokuvia, niin että tästä passo paukkuu näistä ja äänet tulee täältä ja passot paukkuu. Niin ei voi katsoa, kun jos naapurit on nukkumassa, niin ei voi katsoa, että passot paukkuu ja elokuvat kunnolla paukkuu, niin ei voi katsoa ja musiikin pauhaa, niin ei pysty. Sitten kun mulla olisi kun on kuulokkeet korvissa, niin se ei häiritä muita. Niin, se on näin. Mutta sitten kun on oma kotitalo, niin se on asia erikseen, niin voi paukuttaa niin paljon kuin noista kaiuttimista lähtee, vaikka elementit menis kaiuttimista ja voi paukuttaa niin paljon kuin niistä lähtee. Ei ole silloin ketään siinä lähettävillä. Mutta täällä pitää olla hiljaa, niin sen takia mä haluan sen hommaan joskus semmoset elokuvakuulokkeet, että oksa pois. Että voi katsella semmoisen elokuvanautinnon, että huhhuh, kun elokuvateatterissa olisi kattelemassa. Tai jossakin, että soundi on niin huikea. Niin mä hommaan jossakin vaiheessa sitten joskus. Mut nyt me mennään ihan näillä kuulokkeilla, jotka on ihan jees. Mä oon pärjännyt näillä ihan hyvin. Näin. Kun mua harmittaa, kun tossa telkkarissa ei ole 3,5 tuuman kuulokeliitettä mahdollisuutta. Ei oo tossa telkkarissa sitä. Tätä ei ole telkkarissa mahdollisuutta laittaa kuulokkeita tollain tohon noin. Tota ei ole mahdollisuutta tehdä tuossa telkkarissa tota. Eikä C-piuhallakaan saa, eikä saa USB-piuhallakaan. Tai saisi USB-piuhalla, voisi saada. Hitto, minne ne nyt lensi? Hitto, kun mä puhalsin niin saatanasti, niin mihin ne nyt lensi? No voi... Moi nyt kiasaus sentään, mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnen, mä lähden etsiin ne, mitä mä puhansin tuosta pöydän tietokoneen päältä pois, näihin kuvia tunnelmiin. No niin, tähän loppuun vielä käydään katsomassa tuosta ulkoa, että lähteekö sitä vettä sataan, kun kello on yli 6 illalla. Kello on yli 13 yli 6 illalla, kello on ton verran. 18.13, niin lähdetään katsomaan sitten, että onko se vesisade täällä vai mikä täällä on tää meininki. Ei täällä nyt saada. Jännää ei saada, nyt ei saada. Se on sitten peruttu ne sateet sitten. Ne on sitten myöhemmäksi ne sateet, piti tulla joskus. Se piti 6:00 sataa kello 12 asti huomiseen, mutta ei sitten näköjään sitten, ne on peruttu ne sateet. Tai ennustukset on mennyt ihan mettään, kun ennustukset oli, että tänään sataa, mutta eihän tänään sitten tullutkaan vettä. Ne ennustukset on ihan mennyt mettään. Joo, kyllä ne on mennyt. Ne on vaan siirtynyt ne sateet. Kello 21, reikä leipä. Sitten pitäisi alkaa sataa ja pitäisi sataa 12. Sitten aamu neljästä kuuteen pitäisi tulla vettä. Sitten perjantaina huomenna 9:00 ilta 5:00 pitäisi tulla vettä. Jos tulee. Kun ei tänään tullut, niin sitten jos huomenna sataa. Ei ole nyt onnistunut. Nyt ei ole Foreka onnistunut sateiden ennustuksessa. Ei ole mennyt ennustukset putkeen. Kun ei ole satanut tänään ollenkaan. Tänään oli ennustettu sateita niin runsaasti, että mahdollisesti sataisi vettä. Mahdollisesti, mutta ennustukset on mennyt ihan mettään. Nyt ei ole onnistunut Foreka tällä kertaa noiden sateiden suhteen. Ei ole tänään satanut. Ja lämpötila on ollut 23 astetta tai 24 astetta, niin ollut tänään aika lämmin. Ja hiki on virrannut kyllä tänään.
Mut joo, semmoista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Kai se huomenna sitten sataa. Tai sitten ei saada näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.